Heipä hei taas ja tärkeitä asioita itse tästä Maharan käyttöliittymästä. Pieniä juttuja. Te voitte piilottaa tämän etusivulla olevan pikalinkkikohdan. Ja mitä me löydetään täältä etusivulta on uusimpia sivuja. Mä oon täällä tehnyt portfoliota, te voitte löytää sen täältä. On omat sivut, seurattavat foorumikeskustelut, on postilaatikko. Tässä on mitä on. Ja sitten tärkeänä asiana, menkää tänne asetuksiin. Ihan ensimmäisenä, jos teillä on englannin kielellä tämä, ja te haluatte vaihtaa suomen kielellä, niin menkää tänne asetukset kautta settings-kohtaan. Ja täältä pystytte sitten vaihtaa kielen kautta language-kohdalta, jossa on teillä englannin kielellä. Ja te voitte sitten vaihtaa sen jompaan kumpaan ihan miten haluatte. Ja käytännössä tämä toimii samalla periaatteella mitä Moodlessa. Tässä tosi lukee, että palvelun oletusasetus on suomi, niin suomen kielellä, mutta voi myös englannin kielelle vaihtaa. Ja mitä asetuksia täältä on? Kaverien hallinta. Minua ei voi valita kaveriksi. Minulla on täällä valittuna, että kaveriksi tuleminen vaatii hyväksyntäni. Se on ihan jees. Tai voitte ottaa, että kaikki voivat hyväksyä automaattisesti kaveruuden. HTML-editori, jos olette siinä enemmän taitavempia, voitte sitä muokkailla. Estä sähköpostin lähetys, voitte klikata siitä. Viestit muilta käyttäjiltä. Kaikki käyttäjät voivat lähettää minulle viestiä tällä hetkellä, mutta voitte myös torjua kaikki viestit tai sitten vain kaverilistalla olevat voivat lähettää viestiä sinulle. Joo. Kieli. Suomi. Näitä toimintoilla voi lisätä tai poistaa sarakkeita sivun muokkaustilassa. Te voitte sen laittaa, se on käytännössä sen etusivun pikalinkki muokkauspalkki. Te voitte sen joko laittaa tähän tai et. Useat blogit, jos haluat kirjoittaa useita, valitse tämä. Avainsanojen maksimimäärä. Tietoja palvelusta etusivulla. Te voitte laittaa tähän kyllä tai ei. Ja sitten voitte klikata tallenna. Tiedotteet. Täällä voi olla tiedotteita. Voitte klikata, jos haluatte tehdä sähköpostiin esimerkiksi viestin tai jonkun, jos tulee jotain kommenttia, niin täältä sitten tallennetta sen mukaan, mitä löytyy. Ja läsnäolijat, tässä näette, minä olen paikalla. Tällä hetkellä nyt muuta ei näyttäisi olevan paikalla. Omat ryhmät, asetukset, Uno. Täällä näkyy viestikentät. Voidaan etsiä käyttäjiä. Ja mitäs muuta? Kyllä, se oli siinä. Ja toivottavasti tämä asia selviää Maharan käyttö hyvin teille kaikille. Kiitoksia.